tervetuloa tähän 3. osaan tätä videokoulutusta asiakaslähtöisyys, avainnäkyvyyden lisäämiseen ja vahvistettu kilpailuetu. Tämän 3. jakson nimi on yrityksen identiteetti, sama yhtä kuin yrityksen persoonallisuus. Minun nimeni on Martina Kandalin, mä oon yrittäjä ja liiketoimintamuotoilija Unicorn Business Design -nimisessä yrityksessä. Mä tuun pitämään myös tämän 3. osan tästä videokoulutuksesta, joka koostuu 4 osasta. Jos sulla ilmenee jotain kysymyksiä liittyen tähän kurssin sisältöön tai mitä tämä mahdollisesti tarkoittaa sinun yrityksellesi käytännössä, niin olet todella tervetuloa olemaan minuun yhteydessä, joko sähköpostitse, puhelimitse tai löydät minua myös sosiaalisista kanavista. Unicorn Business Design löytyy Instagramista ja sekä yritys että minä henkilökohtaisesti LinkedInistä. Tämä 3. jakson nimi oli tosiaan se yritysidentiteetti. No miksi me sitten tätä asiaa käsitellään tässä videokoulutuksessa? On se, että mun mielestä on todella tärkeää, että me myös ymmärretään ja me ollaan myös hahmotettu, mikä me itse olemme yrityksenä, missä me seisomme, mikä on se meidän kivijalka. Koska siinä työssä, kun me sitten yritetään ymmärtää, oppia, kuunnella, muokkautua niiden asiakkaiden ja markkinoiden tarpeiden mukaan, niin me kyllä joudumme ihan täysin solmuun itse. Ja tunne voi olla kuin tällä ukolla tässä dialla, jos meille ei ole itsellemme selvää, missä me seisomme itse, mitkä ovat meidän arvot, mihin suuntaan me olemme menossa. Yritysidentiteetti on se kuva, joka organisaatio luo itsestään, muun muassa omalla toiminnallaan, viestinnällään, graafisella ilmeellä ja niin poispäin. Eli toisin sanoen, miten yritystä organisaatio koetaan esimerkiksi asiakkaiden, työntekijöiden, sijoittajien tai median toimesta. Ja tätä yritysilmettä tai yritysidentiteettiä voidaan myös verrata tai kutsua vähän niin kuin yrityksen persoonallisuudeksi. Jes, eli jatketaan tällä teemalla yritysidentiteetti. Ja yritysidentiteetti koostuu oikeastaan 4 osa-alueesta, eli yrityskäyttäytyminen. Kyse on siitä, että millä tavalla yritys viestii julkisuudelle, asiakkaille ja yhteistyökumppaneille. Seuraava on se yritysilme, eli yrityksen visuaalinen ilme. Ne värit, fontit, logo ja muut tällaiset niin kuin visuaalisuuteen liittyvät elementit. Yritysviestintä on yrityksen arvojen, voimassaolon syyn, vision ja strategian viestiminen sekä sisäisesti että ulkoisesti. Ja taas viimeisenä on se yrityskulttuuri, eli oikeastaan se yrityksen filosofia, se niin kuin millä tavalla kyseistä yritystä johdetaan ja mikä on se vallitseva kulttuuri. Yrityksen tarkoitus, visio ja arvot. Eli mitä niille tarkoitetaan oikeastaan? Yrityksen tarkoitus vastaa kysymykseen, miksi yritys on olemassa ja mitä ongelmaa se ratkaisee asiakkailleen. Visio kuvaa se, että mitä yritys haluaa, että tapahtuu tulevaisuudessa. Mihin se yritys haluaa, tai miltä se yritys haluaa toivoa, että se tulevaisuus näyttää. Ja arvot vuorostaan on sellaisia, mitä mä sanoisin, suuntaviivoja, miten yritystä tulisi johtaa, jotta se saavuttaa sitä visiota, sitä haluttua tulevaisuutta. Ja nyt kun me puhutaan teistä, jotka kaikki olette yrittäjiä, teillä on eri kokoisia yrityksiä, mutta kuitenkin pienempiä yrityksiä, niin näähän tosi vahvasti on kytköksissä myös teihin yrittäjiin. Eli miltä te haluatte, että teidän yritys näyttää. Tässä aikaisemmin, kun käytiin läpi sitä yritysidentiteettiä, niin mainitsin myös strategia. Ja
Minusta henkilökohtaisempi on tärkeämpää. Strategia tarvitaan. Strategia on erittäin tarpeellinen yrityksen kehittämisessä ja johtamisessa. Mutta mun mielestä, jos teillä ei ole nämä kohdillaan aikaisemmasta, niin ensin on tarkoituksenmukaisempaan varmistaa, että te olette vastannut kysymykseen miksi sekä luonut sitä visioa ja ne arvot teille. Strategia on suunnitelma, joka vastaa kysymykseen, missä olemme tänään, mihin tähtäämme ja miten pääsemme sinne. Eli sitten seuraavassa vaiheessa on myös tarpeellista tehdä se strategia. Ja vielä tähän liittyen, niin tällä kuvalla haluan tuoda esiin sen, että miten asiakasymmärrys ja ymmärrys markkinoista ja sitten vuorostaan yritysidentiteetti elää tällaisessa symbioosissa ja vaikuttaa toinen toisiaan ja kehittää että se ymmärrys niistä asiakkaista markkinoista myös kehittää yrityksen identiteettiä ja yrityksen olemus jatkuvasti. Eli se ymmärrys markkinoiden ja kohderyhmän tarpeista ja arvot, se vaikuttaa ja kehittää sitä yrityksen identiteettiä, kun taas yrityksen identiteettiä ohjaa sitä, millä tavalla me viestitään, millä tavalla me puhutaan meidän asiakkaiden ja meidän markkinan kanssa. Ja silloin viimeinen kysymys tämän jakson osalta on oikeastaan, että mikä on sinun miksi? Miksi sinun yrityksesi on olemassa? Kiitos paljon, että olet taas ollut mukana ja nähdään. Moikka!